Morjesta, mä oon Antti. Moi, Janne Leppä. Ja me ollaan tänään vähän kuvailemassa täällä, mikä paikka tää on. Me ollaan Vantaan Powerfit Vantaalla Koivuhaassa. Kuvailemassa vähän Janne reeni. Janne, kerro mitä tänään oli treenissä. Mulla oli rakennuskauden vika alakroppajumppa. Siinä oli kyykyssä noustiin ykkösillä ylös. Sitten tehtiin kevyesti vetoja päälle. Sulhan tällä hetkellä, sulhan tulossa ilmeisesti kisa. Joo, mä menen kansallisiin kisoihin toukokuun puolivälissä tuonne Pornaisiin. Sieltä mä lähden hakemaan tulosrajaa SM-kisoihin. 630 yhteistulos pitäisi saada kasa. Mitäs sulla vielä tässä on kisavalmisteluita sitten tämän treenin jälkeen? Mitä seuraavaksi tulossa? Huomenna on vielä viimeinen yläkroppajumppa, penkataan ja sitten vähän kevennellään. Ja kevennysviikon jälkeen lähtee viiden viikon nousu suoraan sinne Pornaisiin. Viikataan sinne. No niin, kuinka paljon tarvii vielä lisää? Mennään vielä 220 ja Kuinka kauan sä oot voimannostoa harrastanut? Tuommoinen 4 vuotta varmaan.
Mitäs nyt, kun me oikeasti tässä kuvataan niin, että me ollaan jo reeni on jo takana, niin miten se kulki? Miltä vaikutti? Miten nostit meni? Tosi hyvin meni. Meni itse asiassa ehkä odotettua paremmin. Vireystaso ja voimat on vähän paremmat ja suuremmat kuin mitä odotin tässä kohtaa, joka ei ole huono juttu ollenkaan, sillä se tarkoittaa mulle sitä, että toi suunniteltu seuraava piikkausblokki voi olla vähintään sellainen suunnitellunlainen, ellei jopa ole varaa nostaa vähän jopa kierroksia. Että nyt tuntuu siltä, että on aika ajoissa, aika pitkällä tätä valmistelua. Mitäs me ollaan tästä treenin jälkeen menossa tekemään? Lähdetään syömään. Äijä haasto mut sushi battle. Kiitoksia tästä. Kiitos.